Miten saadaan myynti ja markkinointi pelaamaan samaan maaliin? Meillä Seilillä meidän oma markkinointitiimi toi viime vuonna kauppaa yli 800 000 € edestä. Me tiedetään, millaista tulosta meidän markkinointi tekee, sillä meidän myynti ja markkinointi tekee tiivisti töitä yhdessä ja samalla alustalla. Monissa yrityksissä myynnin ja markkinoinnin välinen kitka johtuu osin siitä, että katsotaan eri näkymiä. On eri mittarit, joille niitä mitataan. Kun molemmat yksiköt tuodaan saman alustan ja samojen mittareiden äärelle, niin silloin alkaa tapahtua. Käytännön malli on seuraava. Pitäkää säännöllisiä yhteispalavereita. Katsokaa, mitä on saatu aikaiseksi, mitä teemoja halutaan nostaa esille ja näillä saadaan luotua yhteinen fokus markkinointiin ja myyntiin. Tärkeää on myös se, että myynti syöttää markkinoille teemoja, jotka asiakkaita kiinnostavat tällä hetkellä. Myynti kuulee kentällä paljon sitä aitoa asiakastarvetta ja sen pitää olla markkinoinnin polttoainetta. Toiseksi, tuokaa myynti ja markkinointi samalle alustalle, saman datan ääreen. Yhteinen data ja näkyvyys liideihin mahdollistaa tiimipelin aivan eri tavalla. Hyvin toimiva markkinointi tuo taloon liidejä ja auttaa myyntiä pääsemään tavoitteisiinsa.